Noin. Nyt on kuulkaas. Otan vähän ilmaa takarenkaaseen ja lähdetään kokeilemaan miltä EKP 42 näyttää tänä päivänä. Onko se yhtä kuuma ja raskas kuin Kalliohärinne? Niin kuin Oorassa kuultiin, tarkoitus nyt kuitenkin ottaa vaan muutama easy chill laps. Kick-off finish. Tai mitä se eräs ryhmän jäsen siellä olikaan kuullut. Oli kyllä hyvä paikka. Vähän josta olisi päässyt vetää enemmän omaa ajoa, mutta hoplaa. Jahas, tällaista linjaa ei olekaan ennen ajettu. Periskutara. Se ei ollut hyvä linja. Tässä on kerran vedetty yhden edgen rikkonut OTB. Ja muuten täällä on kyllä aika kiva ajella täällä keskuspuistossa. Maa on kuivaa, se on nopeet, näkyvyys on hyvä. Peruslenkki. Tää on siis nykyään Espoon kaupungin ylläpitämä 4,2 kilometrin maastopyöräreitti. Tää vaihtelee tällaisesta helpohkosta kangasmetsäpolusta välillä vähän teknisempiin paikkoihin. Just tässä nyt yksi esimerkkinä. Mut hyvin täällä kaikkia näitä vähän vaikeampia pätkiä, niin pystyy taluttaa ohi tai sitten ajella sen verran varovasti, että ei tunnu missään. Tiedätkö, sit jos haluaa kehittää täysin, niin sitten ihan eri laji. Mutta mukava täällä on päästellä menemään tällaisia hyviä leveitä polkuja, joka on siis tosissaan varta vasten maastopyöräilijöille merkattu. Näin. Sitten siirrytään tästä pian tänne tämän tien etelänpuoleisen osuuden toiselle puolelle. Eka vaiheessa käydään tuosta tommosen pienen lammen ohi mennään. Tällaisen pomppiva hyvän baanan ohi. Tässä saa päästellä niin kovaa kuin irtoaa. Siitä onkin siivottu yksi puu pois, niin se vähän myös nopeutti, kun tarvinnut tehdä sellaista sikaanimutkaa. Katsotaan, täältä tulee tämmönen pieni laituri, että mitä sille on nyt sanottu. Se on ollut pitkään nyt virallisesti suljettu. Mukamas vaarallinen. No sehän se on. Ramppi suljettu turvallisuussyistä. Se ei oo Espoon kaupungin ylläpitämä, niin kaupunki ei siitä. Tähän on tullut myös tämmönen bermi. Mitenköhän se on tarkoitus ajaa? Kuuluukohan se osaksi tätä reittiä? Siinä on pieni lampi, jonka jälkeen taas alkaa tämmönen kiihdytyskaista, missä siirrytään nyt sitten tämmösen ulkoilureitin pohjoispuolelle. Tässä on ensimmäinen tie. Kiihdytyskaista jatkuu. Tämähän on ihan asfalttiin rinnastettava. Merkittävästi miellyttävämpi kuin
hiljainen ja saa ajaa metsän rauhassa varjossa. Tarvi maantiepyörän kanssa hikoilla. Kas näin. Sitten on ihan pieni siirtymä tätä ulkoilureittiä. Ennen oli tällaisia oransseja kylttejä, nykyään sinisiä. Tästä kääntyy oikealle. Hyvä pieni, mutta ihan näkyvä kyltti. Vähän taas teknisempää pätkää. Sitten tulee varmaan tän koko reitin yksi vaikeista osioista. En sano vaikein, mutta yksi selkeästi semmonen, mikä vaatii voimaa ja tasapainoa ja sitä tekniikkaa. Tästä pitää lähteä valkkaan ja hyvää ajolinjaa. Ja sitten tää juurakkomäki ylös. Katsotaan mitä meillä menee tällä kertaa. Ylös se meni. Siinä on allekirjoittanutkin monta kertaa jäänyt jumiin. Nyt oli taas kyllä niin oudot linjat kuskilla, että mistään ihmettelee. Nyt vaan tulla suoraan siitä. Ropata menemään. Nyt on niin kuivaa. Tarve paljon huolehtia pidosta. Toi loivasti niistävä rinne liukkalla juurilla. Usein semmonen, mikä vähän hirvityttää, mutta nyt ei tuntunut missään. Hyvin puree kumi. Ei mennä Strava-oikopolkuun, vaan ajetaan varsinainen pätkä. Oho. Komasti taas alkaa lämmittää, kun täällä ajaa menemään. Sitten tulee pian mun inhokkikohta. Se on kiva, mutta jälleen teknisesti haastava. Tulee tällainen Rock Garden henkinen ylämäki, missä pitää löytää linja ja jaksaa vaan pyörittää. Nyt kuivalla säällä ei ollut ongelmia. Märällä, kun kivet on liukkaita ja sutii, siihen moni veto tyssää siihen, kun renkaat lähtee sutimaan. Noin. Oh. Saa nähdä minkälaista videomatskua tästä tulee, kun ollaan välillä auringossa ja välillä varjossa, niin voi olla, että kameralla vaikeuksia pysyy perässä. Sitten juurakkopolkuun, kunnes lähdetään nyt sitten pieni nousu, pieni lasku ja sitten tulee tän reitin varsinainen ylämäkiosuus. Tässä ennen tämmönen pätkä, mikä märällä on tosi märkä. Nyt oikein mukava ja kiva ajella. Ajetaan tästä nyt vielä tätä. Jahas, este ylitetty. Ja Garmin oli se, mitä sitä hypättiin yli. Totuus on kyllä jotain aivan muuta. Sitten tulee tää pieni laskuosuus ennen varsinaista nousua. Ja näin nyt alkaa reitin virallinen nousu. Tässä tänään mulla on sähköpyörä. Tässä kohdassa yleensä aina luomut jää jälkeen.
Sitten matka jatkuu. Tää on jälleen märällä, todella märkää. Täällä mulla on kerran kampi irronnut. Ja lähdettiin ajamaan takaisin. Niin kas kummaa se kammin keskiön kiinnittyvä pultti löytyi. Eli oi jahas, kävi kyllä tosi hyvä säkä. Kampi saatiin kiinni. Tai siis kampi irtos vähän myöhemmin, kun se pultti oli hävinnyt. Joo, näyttää märältä, mutta sanonpahan, että oli kyllä tosi kuiva. Sitten tiukka oikee. Seurataan varsinaista reittiä. Täältä taas koukataan vähän linjaa. Jännästi on muuten selkään kiskostunut nämä lätäköitten tai näiden kurakoitten väistelylinjat. Tostakin on voinut ihan vaan suoraan, kun se oli tällä kertaa aika kuiva. Katsotaan. Oho. Täältä mennään ja nyt ollaan pian taas takaisin yhdessä risteyksessä, missä nyt käännytäänkin tänne vasemmalle eikä mennä takaisin siihen Juurakko ylämäkeen. Tästä taas vähän kivien väistelyä, ajolinjoja. Täältä kannattaa ottaa tää vasemmanpuolinen ajolinja, että pääsee tänne kiven yli ja sitten tästä kääntymään. Ylös, pieni droppi, sitten mennään reitin bermit. Oi, sieltä nokkoset piiskattiin jalalla. Oho, sieltä oli pujo kasvanut niin isoksi, että vähän löi jarrupoliin. Jarru kahvaa. Se on tässä lajissa. Nyt palattiin takaisin äsken sen retkeilyreitin yli, mikä mentiin, eli ollaan tullut takaisin tänne reitin retkeilyreittien pienellä etäpuolella. Nyt ollaan niiden kahden reitin välissä. Katsotaan täältä pieni hyppy. Noin. Nyt oli Garminkin samaa mieltä. Vapaa. Ja nyt ollaan jälleen molempien reittien eteläpuolella. Tää on aika nopea pätkä. Ihan lopussa tulee vielä kivikkoa. Muuten saa painaa menee. Kuulkaas, ihan vaan niin paljon kuin kuntoa löytyy. Ei oo kauhean teknistä. Katsotaan mitä tää hyppyri sanoo. Sitten kaarataan tänne. Nyt ollaan takas siinä Lammen risteyksestä. Tuosta ajettiin sinne Lammelle. Tässä menee polut ihan vierekkäin, mutta kuitenkin eri polkua. Ei ajeta kertaakaan samaa polkua. Eli vaikka karttajälki näyttää, että risteäisi tai ajettaisi samaa polkua, niin tää on ihan rehellinen rengasreitti, missä ei ajeta samaa polkua. Viimeinen nopea segmentti ennen kivikkoa, hiekakuoppaa ja maalia. Tästä lähtee hyvin myös näitä sivupolkuja, jos haluaa lopettaa jo aikaisemmin eikä tulla samaan pisteeseen.
Siitä taas tuli pieni pomppu ja nyt alkaa nopea segmentti muuttumaan sitten kivikoksi. Siitä vaan voimalla sekin menee. Ei vaadi ihan hirveästi muuta kuin tasapainoa ja vauhtia. Lainahan tää on tietenkin sellainen, että mitä kovempaa ajaa, niin sitä helpommaksi kaikki muuttuu, koska pyörä kulkee, nousee tosi paljon paremmin kaikkien piirteiden päälle. Sitten vielä loppudroppi ja sitten tullaan maaliin. Kas näin. Takas siinä mistä lähettiin. Se oli Espoon keskuspuiston 4,2 kilometrin lenkki ja mä olin Heikki.